Tervehdys. Eli Ylösen Oona ja Turun Ensi- ja Turvakoti ry. Eli on nyt sitten tämmöisestä palveluntuottajanäkökulmasta puhumassa täällä. Meillä on hyvä turkulaisedustus tässä tilaisuudessa. Täällä on meidän väkeä turvakodin sosiaalityöntekijä ja kolme ohjaajaa, jotka sitten näyttää kalpeilta, kun mä puhun täällä höpöjä. Mä voin itsestäni sanoa siis sen verran, että mä oon valtiotieteilijä, mä oon sosiaalityötä lukenut pääaineena maisteriopinnoissa ja tehnyt lastensuojelun sosiaalityötä kunnalla, valtiolla, kolmessa eri lastensuojelujärjestössä. Että oikeastaan niin kun yritysmaailma puuttuu, muut sektorit on tullut kokeiltua. Tässä turvakoti- ja väkivaltamaailmassa, niin toki se katsantokanta täytyy olla laajempi kuin se lastensuojelu, mutta se ei ole hullumpi tausta ajatellen sitten niitä perheitä, joissa niitä lapsia on. Mä oon nyt tässä tehtävässä ollut 3 vuotta, eli onko se pitkä vai lyhyt, minusta se tuntuu lyhyeltä, mutta tämä mitä mä tuo nyt tässä on tietenkin niin toiminnanjohtajan näkökulma. Meidän yhdistys on sen kokoinen, että meillä on 77 kokopäiväistä vakituista työntekijää ja noin 100 eri sijaista vuodessa. 4 eri ympärivuorokautista laitosta ja avopalveluita erilaisia. Siitä arvaatte, että toiminnanjohtajan savi, missä kädet on, niin on omanlaistaan. Mutta sen takia meillä on tämä hyvä vahvistus, joka sitten voi tuoda jotakin käytännön esimerkkejä, jos semmoiseen mennään. Tuossa ennen kahvia, niin nämä keskusteluavaukset, mitä tuli yleisöltä, oli minusta hirveän tervetulleita. Niin kuin mä tässä kävin sanomassa, että on niin kuin mukava jatkaa niistä, koska ne on semmoisia ajatuksia, joita minullakin on ollut mielessä. Tämä salainen turvakotiasia, sanon siitä sen, mitä minulla tuli mieleen, on se, että onko tässä hiukan sellainen asetelma, että tämä pääkaupunkiseutu ja muu Suomi on vähän erilaisessa asemassa keskenään. Mun on äkkiä vaikea ajatella, että Turussa osoite pysyisi salaisena. Se on aika pieni kaupunki. Ja toisaalta se, että ne ilmiöt ei ole vielä meille tullut, ne on varmaan tulossa, mutta tämä pääkaupunkiseutu varmasti elää jo sitä elämää. Mutta että mun mielestä tähän asiaan täytyy, niihin ilmiöihin täytyy varautua, että mielellämme ollaan siinä keskustelussa toki mukana. Tämä mieskysymys on ihan kaikkinen. Miehet on tervetulleita turvakotiin, ovat aina olleet tervetulleita ja niitä on ollut vuosia, mutta toki niin kuin määrällisesti vähemmistönä. Ja sitten myöskin tämä keskustelu tästä, että milloin on vaaraksi muille, on minusta kiinnostava. Mutta sekin on niin kuin sillä tavalla, että me ei olla niin kuin uuden tilanteen edessä. Turun turvakoti on perustettu 1979, ja siitä saakka on niin kuin ratkottu arkipäivässä näitä asioita, mutta keskustelu siitäkin on tietenkin ihan tervetullutta. Mutta erilaisia tapoja arvioida sitä tilannetta niin on tietenkin kehitetty jo muutama vuosikymmen. No, tässä on tätä lakimäärittelyä, eli noin 2 ensimmäistä pykälää liittyy siihen turvakotilakiin, 3 sosiaalihuoltolakiin, ja 4 jälleen siihen turvakotilakiin. Minusta on ollut kiinnostavaa, millä tavalla lähisuhdeväkivaltaa näissä laeissa, miten ne niin kuin käsitteellistetään, mitä sanoja käytetään. Se, mitä mä sanoisin ehkä tuolta palveluntuottajan näkökulmasta, on se, että minusta ne on aika selkeät ja mukavan väljät, että näiden kanssa pystyy elämään palveluntuottajan näkökulmasta. Se, mikä tietenkin, mä ajattelin, että on hienoa, että meillä on nyt tämä seminaari, joka yhdistää nämä 2 lakia ja nämä 2 keskustelua, koska meillä tämä näyttäytyy kokonaisuutena. Meillä on sama asiakas, saattaa olla yhtä aikaa sekä turvakodissa että jonkun avopalvelun piirissä, tai voi olla niin, että aikuinen on turvakodissa ja lapsi on avopalvelun piirissä. Ne voi olla myöskin peräkkäisiä prosesseja, mutta tämä näyttäytyy niin kuin meille kokonaisuutena. Tuossa on oranssilla tuo turvakotipalvelu, kun se määritellään tuolla tavalla siinä turvakotilaissa. Ja tämä muu lähisuhdeväkivaltatyö sitten, nuo 3 pistettä tarkoittaa siinä, että sen määrittely on nyt niin kuin näiden lakimäärittelyiden ulkopuolella. Mitä kaikkea se tarkoittaa? Siinä me varmaan tarvitaan semmoista valtakunnallista keskustelua. No, meillä Turussa
niin kuin tämä ei ole varmaan mitenkään erityisesti meidän, on muitakin paikkakuntia, mutta mä nyt puhun siitä meidän näkökulmasta. Niin lähisuhdeväkivaltaa lähestytään juuri näin, että otetaan huomioon uhri lisäksi tekijä, osapuoli ja lapsi. Ja näitä nuolia on uhrista, niin kuin näette, niin kolmeen suuntaan menee nuolia, eli tuon Lounais-Suomen alueen rikosuhripäivystys kuuluu meidän organisaatioon. Se on oma juttunsa. Uhrit saa apua turvakodista ja uhrit saa apua avokriisityöstä. Tekijöille on Jussi-työtä. Turussa Jussi-työ tarkoittaa sitä, että se on väkivaltaa käyttävien aikuisten auttamista. Eli meillä ei ole sukupuolisidonnaisuutta tässä, ei ole ollut eikä ole. Ja siinä me hiukan ehkä poiketaan. Meillä on ollut väkivaltaisia naisia siellä aina asiakkaana, mutta jälleen määrällisesti pienempänä sitten näin päin tässä palvelussa. Mutta me puhutaan väkivaltaa käyttävien aikuisten auttamisesta. Ja kun mä mietin sitä, niin kun, mitä lakikin edellyttää, tämmöistä ennakoivaa työskentelyä, että mitä meidän vastaukset siihen on, niin mä näen ton Jussi-työn yhtenä sellaisena. Eli siinä ollaan ehkäisemässä niitä tulevia väkivallan tekoja niissä kenties uusissa parisuhteissa. Tai siinä samassa, jos pariskunta päätyy pysymään yhdessä. Mutta me yritetään niin jotenkin tätä kokonaisuutta katsoa. Me on tehty organisatorinen muutos nyt ihan tässä, olisiko se 2 vuotta ollut ehkä voimassa, jossa tämä avokriisityö, eli lapsityö, Jussi-työ ja pilari meillä tarkoittaa tämmöistä, se on aika paljon pariskuntien kanssa työn tekemistä avokontekstissa. Että se on yksi yksikkö ja, niissä, ja tehdään aika sillä joustavasti erilaisia työparikombinaatioita sen mukaan, että mitä se perhe tarvii. Et joku tarvii yhden lapsityöntekijän, yhden Jussi-työntekijän sen lisäksi, että joku asuu turvakodissa ja joku ei tarvitse lapsityötä ja niin edespäin. Pyritään niin kuin joustaviin räätälöityihin ratkaisuihin per perhe. Että se ei mene niin, että meillä on nämä siilot ja mahtukaa näihin laatikoihin, vaan niin, että meillä on vähän isompi kokonaisuus ja niitä tehdään niitä kombinaatioita. Lapsityö, tuo Trappan tapa tehdä työtä on osittain meillä siellä sisällä. Se on myöskin aika vanha työmuoto. Sitä tehdään sekä turvakodissa asuvien lasten kanssa että sitten muiden lasten kanssa, jotka ei turvakodissa kuitenkaan asu. Mä mietin tässä, kun mä tätä diaa rakensin, että miten päin mä tätä lähden rakentamaan ja mikä tulee ensin ja mikä tulee sitten. Mä koko ajan mietin sitä jotenkin, että mitä me ollaan tekemässä, niin meidän pitäisi miettiä koko ajan sitä väkivalta-ilmiötä. Siis se on monimutkainen ilmiö ja me ollaan siihen hakemassa, siihen monimutkaiseen ilmiöön ratkaisuja. Ja silloin nämä laatikot ei saisi olla estämässä sen tyyppistä lähestymistapaa, että meillä täytyy olla niinku semmoinen avoin innovoiva ote. Että se aina, kun mennään valtion palveluihin ja mennään, joka on hieno asia siis, mennään sen tyyppisiin prosesseihin, niin sitten niin, että me ei eksytä tavallaan siihen tuottamaan jotakin aika kapeaa, vaan me ajatellaan aina sitä ilmiötasoa, se on mukana siinä. Me muistetaan, että se on monimutkainen, me muistetaan, että me ei tiedetä siitä lähellekään kaikkea. Me muistetaan vainoasiat, nyt toi hakee toi raha-automaattiyhdistykseltä, ProTuki.fi siis hakee seksiä myyvien auttamispisteen, tämmöisen matalan kynnyksen auttamispisteen perustamiseksi Turkuun. Siinä on ihan oma näkökulmansa, Turku satamakaupunkina, niin kuin Helsinkikin, omanlaisia juttuja. Emme tiedetä tästä ilmiöstä paljon, ja meidän pitäisi pystyä näitä palveluita tuottamaan niin, että me tuotetaan niitä palveluita, ja me silti samalla koko ajan kehitytään ja opitaan ja ymmärretään siitä enemmän siitä ilmiöstä. Ilmiö ei saisi unohtaa ilmiötasoa. No, kun mun otsikko oli se, että mitä käytännössä niin kuin näkyy, niin mä keräsin joitakin ja tässä on puhunut meidän ihmisten kanssa myöskin. Turvakotilaissa rahoituspohja on vakaa, eli tämä valtionrahoitus on hyvin tervetullut, todella tervetullut muutos. Tiedetään, että valtakunnallisesti se on riittämätön, mutta iso asia. Mä oon ollut itse tyytyväinen tähän henkilöstön kelpoisuustaso-asiaan. Se tuli kuntoon. Mun mielestä turvakodissa pitää olla sosiaalityöntekijä ja se pitää olla se pohjakoulutus korkea.
No, tämä tarpeen määritys turvakodessa on minusta myöskin tervetullut asia. Meillä esimerkiksi meidän alueella on ollut sellaista ilmiöä, että kunta on esimerkiksi arvioinut niin, että jos osoite ei ole yhteinen, niin kuin uhrin ja väkivallan tekijän osoite ei ole yhteinen, niin silloin turvakoti ei ole mahdollinen paikka tulla. Tämän tyyppisiä määritelmiä, jotka minusta ei ole tarpeellisia eikä oikeudenmukaisia. No, yksinäiset saa apua, nimettömyys. Turussa on ollut se tilanne, että me ei ole jouduttu käännyttämään ketään pois. Vantaalla Helsingissä tilanne on aivan toinen. Mutta onko tässä taas tämä pääkaupunkiseutu ja muu maa? Ja sitten positiivista on siis se, että lapsityön prosessi käynnistyy usein. Eli meidän työntekijät onnistuu puhumaan perheessä tavallisesti sen, että lapsi saa omaa apuansa. Vanhemmat ei asetu esteeksi. Haasteellista. No, turvakodin työntekijät puhuu, että psyykkisesti niin kuin vakavasti sairastavien ja asunnottomien asiakkaiden tilanteet on haasteellisia. Me tiedetään tietenkin kaikki, että ihmiset ei tule hakemaan apua, niillä on joku niin kuin tiukka, tämä on se mun ongelma, että voitteko tämän ratkaistaa. Ne on monimutkaisia juttuja ja nämä on erityisen hankalasti ratkaistavia. Väkivalta on usein siellä yhtenä asiana, se ei ole niin kuin se pointti, mutta että siinä on niin paljon muutakin. Ja näiden psyykkisesti sairastavien kanssa monta kertaa sitten joudutaan miettimään tätä muiden asuvien elämää sitten siellä turvakodissa. No sitten tämä kauempaa tulevat asiakkaat, eli tämä ajatus siitä, että perheet saa itse valita sen paikkakunnan, se on ajatuksena hyvä, mutta käytäntö on, niin kuin näyttäisi siltä, että se on kuitenkin aika haasteellista se perheen asioiden hoitaminen. Kun ollaan siis kaukana omalta paikkakunnalta. Arki hajoaa ja vaarana jumiutuminen turvakotiin. Se ei ole ihan niin yksinkertainen asia. No sitten tämä turvakoti tavoittaa vain osan tarvitsijoista. Niin kun tässä puhuttiin siitä, että se historia meillä on toisenlainen kuin muissa Pohjoismaissa tai Euroopassa, niin se tietenkin näkyy vielä, se kulttuuri muuttuu pikkuhiljaa. Se on meille haaste kaikille, jotka palveluita tuotetaan tai ollaan niitä kehittämässä tai resurssoimassa, että pidetään mielessä se, että tässä on kulttuurin muutos meneillään. Ja me pitää aktiivisesti sitä olla viemässä eteenpäin. No sitten tämä käytännön järjestelyiden massiivinen määrä liittyy siihen ihmisten elämäntilanteeseen, kun ne turvakotiin tulee. Että tavallaan ei, se on ehkä vähän harhaa, että sillä turvakodin kriisiasumisjaksolla kovasti ehdittäisiin ratkaisemaan siihen väkivaltaan liittyviä niin kuin syviä hankaluuksia. Käytännön asiat vie paljon aikaa. Sen takia tarvitaan muutakin kuin se turvakoti. Tekijöitä, eli väkivaltaa käyttäviä aikuisia ei tavoiteta ollenkaan riittävästi, siis aivan murto-osa. Tässä ollaan niin kuin riittämättömällä tasolla. No, käytännössä haasteellista tämä byrokratia. Tämä on varmaan myös sellainen, että meidän täytyy niin kuin kaikkien tahojen, ministeriö, THL, Ja meidän palveluntuottajien kaikkien olla mukana niin kuin tavallaan miettimässä sitä, että tämä ei käänny niin päin, että me mennään se byrokratia etunenässä. Lomakkeiden määrä on suurehko. Tämä rahoituksen hakeminen on ihan oma juttunsa. Tietenkin sitä on nyt ensimmäisen kerran haettu ja en tiedä, mitä on suunniteltu siihen seuraavan. Sopimukset on 2,5 vuotta voimassa, se on aika lähellä se seuraava kierros, että mitä silloin on odotettavissa, mutta se on ollut kovin työllistävä. Lupa- ja valvontakäytännöt. Tiedän, että THL ja Valvira on ja avit keskusteluissa siitä, että mikä on kenenkin rooteli. Ja sitten toisaalta ensi- ja turvakotien liitto ja THL, näitä koulutuksen vastuuta ja muita. Tuo rahis on tuossa sen takia, että ihan tämmöisenä niin kuin kuriositeettina, että voi olla, meillä esimerkiksi on sellainen tilanne, että meillä on yksi työntekijä, joka on puolikas henkilötyövuosi on tässä turvakotimitoituksessa ja puolikas henkilötyövuosi RAY-rahoitteisessa AK-rahoitteisessa palvelussa, joka tarkoittaa sitä, että se on ihan mieletön se byrokratian määrä. Siis työajan seuranta on THL:llä erilainen kuin rahiksella, ja se on kuitenkin se yksi ihminen, joka pääasia olisi tehdä sitä asiakastyötä. Niin näiden asioiden niin kuin mätsääminen yhteen, että pidetään siitä huolta, että se ei lähde viemään näitä kärryjä. Kiinteistön ylläpito. Pakko kirjoittaa aina. Meillä on omistuskiinteistö, jossa turvakoti on. Se on vanha rakennus, se on rakennettu ensikodiksi 40-luvun lopulla. Ja se, että valtion rahoituksesta ei näitä kiinteistöjä voida ylläpitää, niin on ihan oikeasti semmoinen, voi tulla sellainen tilanne, että se täytyy siirtää vuokraneliöihin,
Ja vuokra voi olla, että rahaa siis tarvitaan siihen enemmän. Mutta se on niinku oma juttunsa. Joitakin tilastoja niin kuin lähinnä nyt sitten siitä näkökulmasta, että se mikä mua on itteni kiinnostanut tämän lain, turvakotilain voimaan tultua on nämä yksin tulleet ja sitten tämä muu asiointikieli kuin suomi. Yksin tulleiden asiakkaiden prosentuaalinen määrä on laskenut viime vuodesta. Nämä on toki niin kuin lyhyet pätkät ja tässä on nyt 2 vuotta, mutta tämä on tämmöisen esimerkkiomaisena. Mutta asiointikielenä muu kuin suomi viime vuonna 17 tällä tammi-syys-ajajaksolla nyt 33%. Eli siinä on aika iso muutos. Ja tästä niin kuin mulla on se käsitys, että tämä on valtakunnallinen ilmiö, että muu asiointikieli on aika paljon kasvanut. Tässä on nyt sitten turvakotilain mukaisia verhoja ja päiväpeittoja. Te näette kohta sosiaalihuoltolain mukaiset päiväpeitot ja verhot. Tässä on nyt 2 kuvaa. Tämä nyt kertoo siis Turun turvakodin tavasta liittyen tiloihin. Eli meillä on pieniä tiloja, sitten meillä on tällaisia, jotka voidaan avata väliovella isommaksi tilaksi tai pistää 2 pienemmäksi. Eli tilojen täytyy olla hyvin joustavat. Mutta toinen asia, mikä tässä näkyy, on nämä pehmolelut. Eli se, että me ollaan kansalaisjärjestö pohjalta organisoitu näitä, niin se tarkoittaa sitä, että me saadaan kaikenlaisia lahjoituksia, muun muassa pehmoleluja, joka tarkoittaa, että aina kun meille tulee lapsi, häntä odottaa pehmolelu, joka hänen kanssa lähtee kotiin, jonka kanssa hän lähtee kotiin. Saadaan erilaisia lahjoituksia. Just saatiin jotakin kauneustuotteita tällä viikolla. Liittyy siihen kansalaisjärjestöpohjaan. Sosiaalihuoltolaki. Mihin asti mulla on aikaa? Pitäisikö olla nopea? Pikkasen nopeampi. Joo. Joo, sosiaalihuoltolaista lyhyesti huomioita. Kun mä kysyin meidän avopalveluihmisiltä, että millä tavalla sosiaalihuoltolain muutos, joka toki on tosi niin kuin tuore, että millaisia muutoksia, niin vastaus oli ei mitään muutoksia. Se mikä toiminnanjohtaja huolettaa on se, että näiden avokriisipalveluiden tai avomuotoisten väkivaltapalveluiden rahoituspohja on riittämätön ja epävakaa. Se on monikanavainen. Meillä on valtion rahaa turvakodissa, mutta sitten on rahisrahaa ja kuntarahaa ja lahjoitusrahaa. Ja se on tällä hetkellä niin kuin riittämätön. On paine asiakasmaksuihin, joka minusta on aika iso sellainen eettinen kysymys. Ja sitten tämä, mikä tuli jo, tämä Rahiksen tämä keskimäärin 5 käyntiä on yksi asia, joka täytyy ottaa huomioon. Ja ei aina ole asiakkaan etu. Ja samoin tämä, mikä tuli aikaisemmin, että mihin me ohjataan sit siinä kohtaa. Meillä on tilanteita avopalveluiden puolella, että asiakkaita on liikaa, eli emme pysty auttamaan kaikki, jotka tarttisivat tai hyötyisivät meidän palveluista. Tai sitten, että meidän jälkeen tarvitaan jotakin, niin on vaikea ohjata. No, tässä on tämä sama, tekijöitä on vaikea tavoittaa ja tavoittaessakin motivoida. Se on vaikeampaa kuin esimerkiksi se lapsityö. Eli tarvitaan muitakin palveluita kuin turvakotipalveluita. Tässä on sosiaalihuoltolain mukainen tila. Eli siellä meidän toinen lapsityöntekijä tapaa lapsia tämän tyyppisessä tilassa. Tämä on viimeinen dia, missä on kirjaimia. Eli lähisuhde väkivallan, vähän tämmöinen niin kuin ehkä koonti ja huoli. Kysymys. Mä katsoin äkkiä tuosta osallistujaluettelosta, että meidän alueen kuntien edustusta ei taida olla täällä ollenkaan paikalla. Ja se huoli, mikä mulla on tähän, että tämmöinen alueellinen näkemys, alueellinen kokonaishallinta liittyen väkivaltatöihin, väkivaltatyöhön, väkivaltapalveluihin, onko jollain kokonaiskuva tai vastuu. Turun kaupungissa toimii lähisuhdeväkivallan ehkäisytyöryhmä, seksuaaliväkivallan ehkäisytyöryhmä, lähisuhdeväkivallan avainkouluttajat, Avin johdolla ja Marak. Muissa kunnissa on käsittääkseni vaihtelevampaa. Mutta istuuko samat ihmiset näissä työryhmissä ja onko niillä todellinen johdon valtuutus? Onko ne todellisesti resurssoitu ja onko niillä todellisesti mahdollisuuksia tehdä jotakin muutoksia? No sitten tämä edellyttää, jotta me tähän ilmiötasoon päästään kiinni, sote-henkilöstön kouluttamisessa, systemaattisuus ja jatkuvuus. No tämä seulonta-asia, mikä
tämä mainio videopätkä, minkä Leena näytti, niin, tämä seulonta pitäisi olla systemaattista. Ja sitten tämä, mikä tuli myös jonkun puheenvuorossa, että harvan toimenkuvassa on määritelty väkivaltatyötä yhdeksi tehtäväksi. Meillä on koko päiväisesti väkivaltatyötä tekeviä, mutta kunnissa monesti ei ole. Ja ilmiö, niin kuin lainausmerkeissä, ei vedä puoleensa, eli tarkoittaa sitä, että väkivalta on ilmiönä sen tyyppinen, että monet ihmiset kaihtaa sitä. Se on asia, joka vaan on vaikeasti esille otettava. Eli konsultointitahoja tarvitaan sote-henkilöstön, jotta ottavat puheeksi, niin heidän täytyy tietää, mihin he ohjaavat ja miten he ohjaavat. Ja on oltava palveluja, johon ohjata. Ja valtakunnallinen yhteinen työ, mä ajattelin, että meillä on tiedottamisen tehtävää, joka tarkoittaa juuri tähän, tai mun ajatuksessa nyt liittyy tähän kulttuurimuutokseen, että se on muidenkin kuin lapsiperheiden palvelu. Me tarvitaan koulutusta, henkilöstön koulutusta, käytäntöjen sopimisia, tämä innovatiivisen uuden luominen ja tämä byrokratiatyön hillitseminen. Sitten ei voi kuin kiitos. Kiitos.